Ollaan lähdössä kattoo meidän ensimmäistä kattoasiakasta. Vauhtia haettiin samasta paikasta kuin silloin viimeksikin, eli Tervajoen Nesteeltä. Tännekin on muuten tehty katto ja asennettu aurinkopaneelikin. Lähdetään kurkkaamaan meidän ekaa asiakasta, Merikaarto. Tää on kivat maisemat, pientä tollasta vesistöä. Nyt taidetaan olla Merikaarnon puolella, nyt alkaa jo polttaa. Jännittävää. Täällä on sellainen 340 tällä pienellä asuinalueella meidän tekemää kattoa ja täällä luotetaan kattoyksikköön. No niin, nyt saavuttiin perille. Tässä on heti vaaleampi talo on meidän toinen tekemä katto. Tuonne on tehty meidän katto. Ja täällä on sitten meidän ensimmäinen. Käydään kurkkaamassa, onko asiakkaat kotona, jos olisi vähän kommentteja. Terve! Oi joo, mitä kuuluu? Kiva nähdä. Teillä on niin oikea systeemi ja semmonen hyvä into päällä ja semmonen tekemisen meininki. Ja tulitte sillä, oliko se kaverin auto vai millä te tulitte jollain tää? Se oli jo meidän auto, mutta niin. Joo, Aino kai. Mitä onko kaikki toiminut täällä? Joo, siis aivan mallikkaasti, että kattoo niin kuin pitää ja joo, edelleen ollaan tyytyväisiä, että ei mitään. Tai mietin, että saa esittää kysymyksiä, että mikä oli semmoinen vaikuttava tekijä, että silloin justiin meidät valitsitte, kun niin sellaisella vanhalla Mersulla tulin pihaan ja tänne eikä ollut muistaakseni mitään virallisia sopimusdokumentteja, että ruutupaperille vähän raavittiin alkuun, niin mikä teki semmoisen, että näiltä uskaltaa ostaa? No en mä tiedä, kun itsekin on myyntimiehenä ollut ja näin, niin sitten kun kohtaa ihmisiä, niin on oppinut jo tulkitsemaan ihmisiä jollain tasolla, että tuli semmoinen heti, että heihin voi luottaa. Ja sitten se gut feeling tietysti, että teillä ei ollut vielä referenssejä eikä mitään asiakkaita aikaisemmin, mutta teillä oli semmoinen niin kuin työhistoria tietysti kunnossa, sit se jotenkin se vain paistoi se hyvä feeling siitä, että kyllä tästä tulee hyvä. Ja pohjalaisia voi luottaa. Ja kyllä aika lailla. Se on hauska, kun on nyt ympäri Suomen touhutaan, niin se on jotenkin semmonen, niin mistä jotenkin aina herättää jonkunlaisen tunteen, kun sanotaan, että on juuret tuolta Etelä-Pohjanmaalta. Ainakin niin kuin työn päivänä yleensä on syntynyt. Ja on se jääräpäisyssä mennään vaikka läpi kiven, että niin. Se joskus auttaa. Kyllä. Joo, ei mitään. Kerro terveisiä ja näemme vielä joskus. Hienoa. Hyvä, kiitos. Mukavaa kevättä. Moi moi. Moi. Oma kiva käydä. Ihania ihmisiä. Aina mukava käydä, piristää mieltä. Tätä aina niin jotenkin lämmöllä muistelee, kun jostakin kaikki tarinat aina alkaa ja meillä se on alkanut täältä, niin tää on jotenkin niin iso juttu itselleen. Tästä on hieno tarina alkanut ja se on vielä pahasti kesken.